Aktivoiva lämmittely. Ennen peliä ja harjoituksia tulee suorittaa lämmittely ja mielellään pelaajien kehoa aktiivisesti valmistaen harjoituksiin ja lajille sopivalla tavalla. Jos mahdollista, aktivoiva lämmittely suoritetaan ennen varsinaisia harjoituksia ja sään salliessa vaikka ulkona. Jos sopivaa lämmittelypaikkaa tai aikaa ei löydy ennen harjoituksia, tulisi lämmittely suorittaa tehokkaasti ja organisoidusti harjoitusten alussa. Aktivoiva lämmittely valmistaa harjoituksiin ja ennaltaehkäisee urheiluvammoja. Kentän ja tilan hyödyntäminen harjoituksissa. Usein salibänditreeneissä suoritetaan harjoitusta vain toisessa päädyssä. Tällöin kentän pinta-alasta jää prosentuaalisesti iso osa käyttämättä. Joskus samaa harjoitetta tehdään kahdessa päädyssä yhtä aikaa. Pysäkki- tai pistetyöskentely on monesti lapsia paremmin aktivoiva harjoitusten organisointitapa. Ympäri kenttää tehdään 3 tai useampia pisteitä ja pelaajat jaetaan yhtä moneen ryhmään ja kaikki kiertävät kaikki pisteet läpi. Ulkopuolisen silmin tällaiset harjoitukset saattavat jonkun mielestä näyttää huonosti organisoidulta harjoituksilta, jopa kaosmeiningiltä, joka muistuttaa sirkusta. Tällaiset harjoitukset kuitenkin pitävät lapsit monin kerroin enemmän aktiivisena harjoituksissa kuin perinteiset jonoharjoitukset. Pysäkit tai pisteet voivat olla varsinaisia lajiharjoitteita tai sitten osa voi olla yleismotoriikkaa kehittäviä harjoitteita. Joka tapauksessa valmentajan takaraivossa jyskyttää ajatus pitää lapset poissa jonoista. Millaiset ovat hyvät juniorisalibändin treenit? Hyvät juniorisalibänditreenit on semmoista, mitkä on monipuolista harjoitusta, sitten paljon tekemistä, vähän seisoskelua, yksinkertaisia harjoitteita, rastiharjoitteita. Yleismotoriikan kehittäminen. Yleismotoriikan kehittäminen on tärkeää pelimaailman-ikäisille eli 8-14-vuotiaille junioreille. Herkkyyskaudet huomioiden monen motoristadion kehittyminen onnistuu parhaiten näissä ikäluokissa. Yleismotoriikkaa kehittävät harjoitukset voidaan suorittaa omina erillisinä harjoituksina pienemmässä liikuntatilassa tai ulkona. Hyvin organisoiduissa harjoituksissa voidaan yleismotoriikka integroida isossa kaukalossa tapahtuviin harjoituksiin. Myös harjoittelupaikan ympäristöä kannattaa hyödyntää, esimerkiksi hallin mahdolliset portaat. On parempi vaihtoehto pitää lapset aktiivisina tekemällä omatoimisesti yleismotoriikkaharjoituksia kuin seisottaa heitä jonossa. Yleismotoriikkaharjoituksia voi tehdä hyödyntämällä tilaa, lattiaa ja mailoja. Tietyillä perusvälineillä voidaan saada harjoituksiin lisää mielekkyyttä ja valmiita harjoitemalleja. Salibändiseuran yleismotoriikkavälineitä voivat olla esimerkiksi tanoketikkaat, koordinaatioaidat, jumppa- ja kuntopallot ja kuminauhat. Mitä haluaisit kehittää tai muuttaa juniorisalibändissä? Lisäisin vielä tämmöistä oheisharjoittelua, missä nimenomaan huomioitaisiin motorisia taitoja, kehohallintaa. Sitä mielestäni kaivattaisiin lisää, niin kuin ei pelkästään salibändissä, vaan muussakin junioriliikunnassa. Sitten lisäksi vielä ehkä tavallaan tämmöinen pikavoittojen tavoittelu, eli tämmöisiin taktisiin asioihin ynnä muihin, niin ei kannata vielä hirveästi lähteä panostamaan, koska tässä on vielä hirveä työsarka tämän ihan peruslajitaitojenkin opiskelussa, eli niiden taktisten asioiden aika tulee sitten myöhemmin, kun perusasiat on ensin kunnossa. Yksilön lajitaidot. Pienemmillä junioreilla tulisi harjoittelun fokus olla pitkälti yksilön lajitaitojen kehittymisessä. Hyvään tulokseen päästään suurella määrällä toistoja syötöissä, laukauksissa, harhautuksissa ja kuljetuksissa. Jonoissa ei opi salibändin lajitaitoja, jollei niihin lasketa sosiaalinen kanssakäyminen edellä tai takana olevan kanssa. Nämä taidot kyllä opitaan parhaiten pukukopissa tai pelimatkoilla. Yksilölajiharjoitteissa tulisi kiinnittää huomiota harjoituksen tempoon. Kuljetus ja pujottelutyyppinen harjoitus kannattaa tehdä Kalle Palander-asenteella. Vauhti on yksilön taitojen ylärajalla ja koko ajan on riski ajaa ulos radalta. Tällä radalla ei kuitenkaan keskeytetä, vaan aina mennään maaliin asti. Mikä on tärkein tavoitteesi juniorisalibändin valmentajana? Kun Juha tuossa äsken viittasikin, niin on opettaa pojille niitä salibändin perustaitoja. Pojat on kuitenkin sen verran nuoria vielä, että tässä vaiheessa joukkuetta valmennetaan, mutta yksilötaitojen kehittäminen. Pelaamalla oppii pelaamaan. Jokaiseen harjoitukseen tulisi kuulua peliosuus. Mieluummin 2-4 pienpeliä kuin 1 ison kentän peli. Pienpeliä voi pelata 2 vastaan 2, 3 vastaan 3 tai 4 vastaan 4. Pienpeliä voi myös teemoittaa eri tavalla, mutta olennaisin seikka on pitää pelit mahdollisimman juoksevina, non-stop menoa ylläpitäen. Esimerkiksi, jos pallo menee kaukalon laidan yli, niin valmentaja palauttaa pallon tyhjään kulmaan. Isolla kentällä pelattaessa voi peliä teemoittaa erikoistilanteiden ja viisikkopelaamisen ympärille. Pelaamalla oppii siis pelaamaan.